Esitellään päiväjärjestyksen 12. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään lakivaliokuntaan. Asia pantiin 26.11.2020 pidetyssä täysistunnossa pöydälle tähän täysistuntoon. Lähetekeskustelua varten varataan enintään tunti. Asian käsittelyssä noudatetaan aikataulutettujen asioiden osalta sovittuja menettelytapoja. Ja ministeri Henriksson on paikalla. Ja ministeri Henriksson, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies, värderade talman. Ensiksi kiitos kansalaisaloitteen tekijöille. Kyse ei ole mistään helposta kysymyksestä. Yhteiskunnan huumausaineita koskevaan suhtautumistapaan kuuluu sekä terveyspoliittinen että kriminaalipoliittinen näkökulma. Huumausaineiden valmistamista, luovuttamista ja myyntiä koskeva ankara rangaistavuus perustuu kansainvälisiin YK-sopimuksiin ja EU-instrumentteihin. Samoin kiellettyjen aineiden luettelot. Ne asettavat reunaehtoja tällaisia tekoja koskevalle rikosoikeudelliselle sääntelylle. Kansainväliset sopimukset eivät edellytä käytön rangaistavuutta. EU-sääntelyssä käyttö on jätetty kansalliseen harkintaan. Huumausaineen käyttörikosta koskevan rikoslain 50-luvun 2a pykälän mukaan sitaatti, joka laittomasti käyttää taikka omaa käyttöä varten pitää hallussaan tai yrittää hankkia vähäisen määrän huumausainetta, on tuomittava huumausaineen käyttörikoksesta sakkoon tai vankeuteen enintään 6 kuukaudeksi. Rangaistusasteikko mahdollistaa sanktioinnin sakkomenettelyssä. Kannabis on yleisimmin kokeiltu tai käytetty huume. Kannabiskokeilut ovat nelinkertaistuneet suomalaisessa väestössä vuoden 1992 6% 24% vuonna 2018. Tämä tarkoittaa, että miltei joka neljäs suomalainen on elämänsä aikana kokeillut kannabista. Parhaillaan valtioneuvoston yhteistyöryhmän valmistelussa on valtioneuvoston periaatepäätös huumausainepolitiikasta. Hallituksen sisällä ei ole mitään keskustelua siitä, että kannabiksen käytön rangaistavuus poistettaisiin. Sosiaali- ja terveysministeriö ja oikeusministeriö tulevat antamaan kansalaisaloitteeseen lausunnon eduskuntakäsittelyn aikana. Arvoisa puhemies, mielestäni tässä keskustelussa olisi myös hyvä keskittyä siihen, mitä voisimme tehdä enemmän huumausaineiden käytön ennaltaehkäisemiseksi. Mitä voisimme tehdä enemmän pysäyttääksemme pahoinvoinnin, huumeiden käytön ja ulkopuolisuuden tunteen. Ja siinä työssä tarvitaan meitä kaikkia kanssaihmisinä, vanhempina, ystävinä, naapureina. Värderade talman, det här handlar om ett medborgarinitiativ. I regeringsprogrammet finns ingenting skrivet om att avkriminalisera användningen av cannabis och regeringen har ingen sådan lagstiftning på gång. Och någon sån diskussion har inte heller förts internt i regeringen. Användningen av cannabis har ökat i Finland och problematiken är allvarlig och vi borde diskutera ännu mer på vilket sätt man kan stödja dem som har kommit in i droganvändningen och på vilket sätt man kan stödja deras familjer. Vägen framåt är ändå åtminstone inte nu en avkriminalisering. Kiitoksia, tack. Kiitoksia. Edustaja Kivelä poissa. Edustaja Mattila, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, yhteiskunta viestii lakien ja säädösten kautta, minkälainen toiminta on sopivaa ja mikä ei. Huumausaineet, ovatpa ne sitten mietoja tai kovia, ovat terveydelle haitallisia ja vaarallisia. Kielto pohjautuu siihen, että elämää ja terveyttä halutaan suojella, ja ne, jotka vaarantavat tämän,
toimivat rikollisesti. Huumeelämää läheltä nähneenä pidän surullisina ja sinisilmäisinä niitä puheita, jotka vähättelevät kannabiksen käyttöä pitäen sitä harmittomana puuhana. Tutkimusten mukaan asenteet kannabiksen käyttöä kohtaan ovat myönteisempiä niillä ihmisillä, joilla on omakohtaisesti huumekokeilua tai käyttöä. Harvemmin huumeiden käyttäjät aloittavat käyttöhistoriansa suoraan kovilla huumeilla, vaan siirtyvät miedommista vahvempiin. Myös alkoholilla on tiedetysti vaikutusta kokeiluun ja käyttöön. On tietyllä tapaa ymmärrettävääkin, että laiton toiminta halutaan saada lailliseksi. Kansalaisaloitetta on perusteltu sillä, että kannabiksen käytöstä saadut rikosmerkinnät vaikeuttavat nuorten elämää. Pidän käytön rangaistavuuden säilymistä kuitenkin hyvänä, koska uskon sen nostavan kokeilemisen kynnystä. Jollekin kannabiksen kokeilijalle voi juuri poliisin väliintulo olla käytön pysäyttävä kokemus. Poliisi ei myöskään kannata kannabiksen käytön laillistamista, ja heidän näkemyksillään pitäisi olla painoarvoa meidän lainsäätäjien silmissä. Heillä on kentältä saadun kokemuksen perustuva kanta, ettei kannabiksen käyttöä tule sallia. Jos kannabiksen käyttö vapautetaan, käyttäminen ja sitä myöten terveyshaitat lisääntyvät, kotimainen huumerikollisuus ja myös kansainvälinen huumerikollisuus valtaavat voimallisesti suomalaiset huumemarkkinat. Kannabiksen käytön vapauttaminen johtaa myös muiden huumeiden lisääntyvään käyttöön. Arvoisa puhemies, huumeiden ja muiden päihteiden käyttäjät ovat riippuvuutensa uhreja, ja heitä pitää auttaa pääsemään eroon päihderiippuvuudestaan heti, kun heillä on tahto päästä hoitoon. Nykyinen hoitojärjestelmä ei ole riittävä. On myös suuria paikkakuntaisia eroja hoitoon pääsylle. Suomen päihdestrategia on vuodelta 1997, joten se kaipaa kovasti päivittämistä. Kun strategia saatetaan jossain vaiheessa ajan tasalle, täytyy siinä huomioida myös päihdeongelmaisten läheiset. Päihdeongelma ei rajaudu vain riippuvuudesta kärsivään henkilöön, vaan koskettaa koko perheyhteisöä. Pahimmillaan se lamauttaa läheiset työkyvyttömiksi ja lisää siten osaltaan menetyksiä ja kuluja yhteiskunnalle. Läheiset tarvitsevat myös vertaistukea ja ennen kaikkea toivoa, että kriisistä selvitään. Kun päihderiippuvuudesta toipuvan läheisiä tuetaan hyvissä ajoin, on heillä voimavaroja tukea toipilasta. Päihteistä toipuvan tie raittiuteen ja elämänhallintaan on pitkä, ja silloin tarvitaan kaikki tuki läheisiltä ja yhteiskunnalta. Kiitoksia. Edustaja Satonen poissa. Edustaja Soinikoski poissa. Edustaja Harjanne poissa. Edustaja Keto-Huovinen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, asioita on hyvä nostaa keskusteluun, minkä tämä kansalaisaloite tekeekin. Sen sijaan kansalaisaloitteen tavoitteesta olen eri mieltä, enkä kannata aloitetta. Aloitteessa esitetään, että Suomessa sallittaisiin kannabiksen henkilökohtainen käyttö, kannabiksen hallussapito, jos määrä ei ylitä 25 grammaa. Tämä tarkoittaisi sitä, että henkilö voisi pitää hallussaan 50 käyttöannosta, jos yhdestä grammasta tulee kaksi käyttöannosta. Tällaisen käyttöannosmäärän hallussapito ei lähtökohtaisesti mielestäni tue sitä, että se olisi edes hallussa omaa käyttöä varten. Kolmantena aloitteessa esitetään, että Suomessa sallittaisiin kannabiksen omaan käyttöön kasvattaminen silloin, kun se ei ylitä 4 kukkivaa kasvia. Nykyisen varovaisen tuottoarvion mukaan yhdestä kasvista tulee 25 grammaa kannabista, jos otetaan huomioon vain kukinnot ja kasvin ylimmät lehdet, joissa THC-pitoisuus on korkein. Tosiasiassa suotuisissa kasvatusoloissa yhden kasvin tuotto on moninkertainen edellä toteamaani määrään. Arvoisa puhemies, huolestuneena olen seurannut viime aikoina keskustelua, jossa jopa osa meistä päättäjistä puhuu kannabiksen laillistamisen tai dekriminalisoinnin puolesta.
Olen myös kuullut, että joidenkin mielestä maamme huumepolitiikka on epäonnistunut tai sen suunta on täysin väärä. Edellä mainittuja näkemyksiä puolustetaan sillä, että ongelmat eivät ratkea rangaistuksilla, vaan hoidolla. Siinä mielessä olen toki samaa mieltä, että huumeongelmaisille on taattava riittävät mahdollisuudet päästä hoitoon ja tietyissä tilanteissa rangaistukseltakin vältytään, mikäli tarjottuun hoitoon suostutaan. Poliisi pyrkiikin käyttäjiä ohjaamaan hoitoon. Hoitomahdollisuuteen tarttuvien joukko ei ole kuitenkaan ollut järin suuri. Hoitoon hakeutumisen esteenä en myöskään näe rekisterimerkintää, koska terveydenhoitohenkilöstö ei tee hoitoon hakeutuvasta käyttäjästä ilmoitusta. Arvoisa puhemies, omasta mielestäni nykyinen rikoslainsäädäntö on tämän kysymyksen osalta täysin ajan tasalla. Törkeiden huumausainerikosten rangaistukset ovat kovia, kuten pitää ollakin. Mutta sen sijaan käyttörikosten, joiden rangaistusasteikko on sakkoa tai enimmillään 6 kuukautta vankeutta, seuraamus on pääsääntöisesti joko huomautus tai sakko, jollei käyttäjä ole syyllistynyt samalla muihin vakavampiin rikoksiin. Nuorten osalta käytäntönä on nuoren jäädessä ensimmäistä kertaa kiinni käyttörikoksesta nuori puhutellaan poliisin toimesta, toisella kerralla syyttäjän toimesta. Syyttäjän järjestämään puhutteluun osallistuvat syyttäjän ja nuoren lisäksi poliisi, sosiaalityöntekijä ja vanhemmat. Tällä on tarkoitus saada nuori havahtumaan ja puuttua tilanteeseen mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, mitä pidän nuorten kannalta hyvänä asiana. Pääsääntö on, että syyttäjä tämän puhuttelun jälkeen tekee syyttämättä jättämispäätöksen, eikä nuorelle tule asiassa sakkoa. Rikosrekisterimerkintää ei käyttörikoksesta käytännössä saa, koska pääsääntöisesti tuo seuraamus on edellä mainitsemani huomautus tai sakko. Sen sijaan käyttörikoksesta tulee kylläkin merkintä poliisin rekisteriin, josta tietoja voidaan pyytää vain rajattua, laissa määriteltyä tarkoitusta, kuten viranomaisten turvallisuusselvitystä varten. Siitä asiasta olen samaa mieltä, ettei yksittäinen käyttörikos toki kohtuuttomasti saa vaikeuttaa ihmisen tulevaisuutta, mutta se ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi kuitenkaan kannabis laillistaa tai dekriminalisoida. Se olisi mielestäni täysin väärä signaali. Pidän perusteltuna sitä, että eräisiin ammatteihin kysytään myös poliisin rekistereistä tiedot, ja että merkinnät rajoittavat henkilön työllistymismahdollisuuksia tiettyihin ammatteihin rajoitetun ajan, ei loppuelämää. En usko, että kovinkaan moni toivoo täällä, että esimerkiksi poliisi, lentäjä, hoitaisi työtään pössyteltyään pilveä. Rattijuopumuksessa huumerattien osuus on lähes kaksinkertaistunut. Tällä on selkeä vaikutus meidän jokaisen tiellä liikkujan turvallisuuteen, mikä ei myöskään mielestäni ole toivottavaa kehitystä. Dekriminalisoinnilla ei ratkaista huumeiden käyttöön liittyvistä ongelmista kuin rekisterimerkintä, mutta onko se oikeasti ongelman ydin? Lyhytaikainen merkintä poliisin rekisterissä ei nuoria syrjäytä, vaan aivan muut syyt. Dekriminalisointia on perusteltu myös sillä, että poliisilta vapautuisi resursseja muiden rikosten tutkintaan. Tämä ei pidä paikkaansa. Käyttörikokset tulevat yleensä ilmi poliisin muiden tehtävien, muun muassa turvallisuusselvitysten yhteydessä, joten käytön dekriminalisointi ei vapauta lisäresursseja muihin tehtäviin. Arvoisa puhemies, suomalaisten huumeiden käyttö on ollut voimakkaassa kasvussa 1990-luvulta lähtien, eikä tässä tilanteessa ole syytä lähteä dekriminalisoimaan kannabista, joka on suomalaisten yleisimmin käyttämä huumausaine. Kynnys kokeiluun on tällä hetkellä nuorten kohdalla pelottavan matalalla. Ja jos rangaistavuus poistettaisiin, poistuisi monen kohdalla se viimeinenkin kynnys. Siinäpä vasta karhunpalvelus nuorillemme ja tuleville sukupolville. On aivan turha edes väittää, että jos kokeilevien määrä kasvaa, ettei myös haittojen määrä kasvaisi. Rikoslaki ei toki yksin kysymystä ratkaise ja estä kannabiksen käyttöä, vaan tarvitaan myös viranomaisyhteistyötä, valistusta ja hoitoa. Mutta minä en ainakaan tahdo joutua selittämään yhdellekään vanhemmalle, joka on menettänyt lapsensa huumeille, miksi me sallimme sen. En yhdellekään syrjäytyneelle tai opiskelunsa keskeyttäneelle nuorelle, miksi me emme asettaneet rajoja ja olleet tukemassa. En yhdellekään elämänsä hukkaan heittäneelle narkomaanille,
tai huostaanotetuille lapsille, miksi meidän yhteiskuntamme ei pysäyttänyt ja tuominnut väärin tehneitä. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Räsänen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, edustaja Keto-Huovinen piti erittäin hyvän ja kattavan puheenvuoron tässä ja yhdyn näihin näkemyksiin ja ajatuksiin. Ja haluan myös kiittää ministeri Henrikssonia, joka on tänne ilta myöhään tullut tätä aihetta käsittelemään ja käytti myös hyvän puheenvuoron. Ja tässä yhteydessä täytyy antaa hallitukselle kiitos, että ei ole lähdetty tähän kansalaisaloitteen linjaan. Toki se on ollut huolta herättävä, että hallituksen sisältä, hallituksen ministereiden joukosta on tullut viestejä, joissa haluttaisiin ei pelkästään kannabis, vaan vahvemmatkin huumeet laillistaa. Aloite kannabiksen käytön rangaistavuuden poistamiseksi antaisi kyllä toteutuessaan väärän viestin kansalaisille ja madaltaisi kannabiksen käytön kynnystä. Täällä edellisen kerran, kun tästä ennen asian käsittelyn keskeyttämistä keskusteltiin, niin perusteltiin tätä aloitetta ja aloitteen tarvetta sillä, että näin voitaisiin tukea huumeiden käyttäjien pääsyä terveydenhoidon palvelujen piiriin paremmin. Sehän on tärkeä tavoite, mutta en usko, että tämä aloite toteutuessaan millään tavalla sitä edistäisi. Tälläkin hetkellä poliisi ohjaa käyttäjiä hoitoon ja käytössä on puhuttelu tai huomautus myös ilman muita seuraamuksia poliisin toimesta. Ja terveydenhoitohenkilökunnalla, lääkäreillä ja hoitajilla on vaitiolovelvollisuus kannabiksen tai huumeiden käytöstä, joten terveydenhoidon piiriin hakeutuminen ei millään tavoin vaikuta siihen, että henkilö joutuisi rikosoikeudelliseen vastuuseen huumeiden käytöstä. Mielestäni tässä myös tulisi kuunnella poliisin näkemyksiä. Poliisin taholta on varsin selkeästi tuotu esiin sen, että poliisi pitää nykyisiä mahdollisuuksia tärkeinä eikä kannata kannabiksen käytön rangaistavuuden poistamista. Kiitoksia. Edustaja Reijonen poissa. Edustaja Eestilä, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, itsekin haluan kiittää oikeusministeri Henrikssonia, että hän on ilta myöhään tullut tänne paikalle. En tiedä, tuleeko täältä suurta viisautta, mutta tämä on periaatekysymys, että ministeri on kiinnostunut kansalaisaloitteesta ja näinkin merkittävästä asiasta, joka on ikään kuin ongelmavyyhti ja syndrooma. Sen sijaan ihmettelee hieman, että sisäministeri Ohisalo, joka vihreiden kautta on ehkä huumemyönteisin puolue Suomessa, niin ei ole tullut paikalle, vaikka hänen tontilleen nämä ongelmat ovat kaatuneet ja tulevat mahdollisesti entistä pahemmin kaatumaan, kun kovien huumeiden käyttö on viime vuosina lisääntynyt. Yleensä kulttuuri on kysymys, jossa vallitsee tietyt suhtautumiset tiettyihin asioihin, ja mä kyllä valittain voin todeta, että oman käsitykseni mukaan meillä on aivan liian huumemyönteinen kulttuuri. Mistä se huumemyönteisyys on tullut, sitä en tiedä, mutta ei sitä ehkä kovin paljon auta, että me rikollisista rakennamme ikään kuin sankaritarinoita, ja niitä pyörii Ylellä ja tuolla missä milloinkin lehdissä, ja minusta näin ei pitäisi olla. Enemmänkin pitäisi ehkä tuoda esille koulussa ja valistuksessa sitä, että meillä toissa vuonna kuoli 261 ihmistä huumeisiin enemmän kuin liikenteessä, mutta se on vain jäävuoren huippu.
Voi vain kuvitella, ja meidän kansanedustajien pitää oivaltaa, kuinka paljon kärsimystä on näille perheille, läheisille tullut ja koko suvulle, kun he ovat nähneet, mitä huumeiden käyttäjille tapahtuu ja kuinka ikävä se tie on silloin, kun ajaudutaan täysin huumeiden valtaan. Eikä tässä vielä tarpeeksi. Tämä nykykuvan maalaaminen on aika helppoa maalikollekin. Ei tarvitse kuin lukea lehtiä, joihin mä kuitenkin luotan. Niin kyllähän me tiedämme, että järjestäytynyt rikollisuus ottaa entistä enemmän otettaan. Siihen liittyy valitettavasti etnisen rikollisuuden kasvu, vaikka se joillekin on vaikea myöntää. Ja siihen sisältyy myös se, että entistä nuorempia lapsia käytetään kuririna. Meillä on tietty lainsäädäntö, joka ei alaikäisiin siinä määrin pääse rangaistavuuden kautta käsissä, kun se pääsee täysi-ikäisiin. Ja kun näin on, niin silloin Suomen pitää muodostaa se linja, olkoon sitten kunkin mielipide vähemmän myönteinen tai enemmän myönteinen. Itse suhtaudun tähän kansalaisaloitteeseen ymmärrettävästi kielteisesti, niin kuin kokoomuskin suhtautuu. Mutta Suomen pitää muodostaa selvä linja. Ja sen linjan pitää tietenkin olla se, mitä oikeusministeri toi esille, että meidän pitää kaikkemme tehdä, että nämä nuoret, jotka ovat joutuneet koukkuun, pääsevät helpommin hoitoon ja heitä autetaan. Ja se toinen linja pitää kyllä nyt rehellisesti todeta, mihin sisäministeri ei valitettavasti, eikä tämä keltainen budjettikirja ole ottanut kantaa. Se on järjestäytyneen rikollisuuden määrätietoinen estäminen ja sen kurissa pitäminen. Ja siihen pitää panna enemmän poliisin resursseja. Ja se ei ihan tämmöisillä niin kuin ymmärrä ennaltaehkäisy, mutta ei se ihan niillä ottele. Tässä on kaksi eri asiaa, miten nämä ongelmat syntyvät ja siihen pitää puuttua, mutta sitten miten me rikollisia kohtelemme ja minkä tiukan linjan me otamme ja resursseja lisää poliisille. Kiitoksia. Edustaja Kärnä poissa, edustaja Heinonen poissa, edustaja Niikko poissa, edustaja Kontula poissa, edustaja Niikko poissa, edustaja Holopainen Mari poissa, edustaja Kiljunen Kimmo poissa, edustaja Purra poissa, edustaja Meri poissa, edustaja Honkasalo poissa. Edustaja Kilpi, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kansalaisaloite kannabiksen rangaistavuuden poistamiseksi on nyt toista kertaa käsittelyssä vähällä aikaa. Ilahduttava huomata, että ministeri on tällä kertaa paikalla osallistumassa tähän keskusteluun. Kiitoksia tästä hyvin paljon. Olen saanut viimeisimmän viikon aikana valtavasti yhteydenottoja ja kommentteja tästä aiheesta. On hyvin merkille pantavaa, että varsinkin rangaistavuuden poistamista kannattavien joukossa ei joko nähdä tai ei haluta nähdä niitä käytännön ongelmia, joita tässä asiassa piilee. Toivottavasti siellä hallituksessa kyetään niitä näkemään, mutta jos ei nähdä, niin autan tässä kyllä hyvin mielelläni. Rangaistavuuden poistamista perustellaan muun muassa sillä, että hoitoon hakeutumista koituu muutoin ongelmia. Terveydenhoidossa on hyvin vahva salassapitovelvollisuus. Tämä pitäisi olla kaikkien tiedossa. Lääkärille syntyy ilmoitusvelvollisuus ainoastaan siinä tilanteessa, jossa potilaalla on vakava päihdeongelma ja hallussa on ajokortti. Tämä tulee ajokorttilaki 21 pykälästä. Tätä pykälää noudatetaan kaikkien päihteiden osalta ja käytännössä ilmoitukset ovat alkoholista johtuvia. Ja niissäkin tapauksissa oireet on oltava huomattavia, viinakramppeja, selviä toiminnan ja motoriikkahäiriöitä ja niin edelleen. Tarkistin juuri Itä-Suomen poliisilaitokselta, kuinka monta ilmoitusta on terveydenhoidosta tullut poliisille hoitoon hakeutuneista huumausaineiden käyttäjistä. Tuo lukema on pyöreä nolla. Omaa kantaan tehtävät merkinnät ovat myös hyvin vahvasti salassa pidettävää tietoa, joten sitäkin kautta on äärimmäisen epätodennäköistä, että ongelmia koittuisi. Jos kansalainen hakeutuu hoitoon ja halussaan huumausaineita, ei poliisille ilmoiteta asiasta edelleenkään. Poliisi ainoastaan käy ottamassa aineet haltuun, mutta ei saa tietää, kenen hallussa ne ovat olleet. Kun kansalainen jää kiinni huumausaineen käyttörikoksista, hänelle tulee tarjota mahdollisuutta hoitoon. Jos hän siihen suostuu, ei rangaistusta saa antaa. Hyvin harva tähän mahdollisuuteen kuitenkin tarttuu. Selvästi suurin osa satunnaiskäyttäjistä ei koe käyttöä ongelmana, joten hoitoa ei haluta. Ongelmakäyttöjen joukossa on puolestaan paljon sairauden tunnottomuutta. Alaikäisten 15 vuotta täyttäneiden kohdalla käytäntö on se, että rangaistuksia ei anneta, vaan ohjataan sosiaaliviranomaisten hoteisiin, poliisin puhutteluun ja mahdollisesti hoitoon.
Lainsäädäntö mahdollistaa myös sen, että jos kannabista on käytetty vähäinen määrä yksityisessä tilassa, ei sakkorangaistusta välttämättä tarvitse antaa. Toisin sanoen, meillä on ollut jonkinasteinen depenaalisaatio käytössä jo vuodesta 2001. Hyvin usein kuitenkin näissä keskusteluissa kiveen kovaa väitetään, että näin ei ole, vaikka pian 20 vuotta tämä on ollut jo voimassa. Portugalin mallin nimen vannotaan kovaan ääneen. On totta, että siellä huumekuolemat on saatu laskuun, mutta samalla unohdetaan tehokkaasti mainita, että muutos on vaatinut valtavia panostuksia hoitoon. Hoitoa on saatava heti ja kattavasti. Samalla myös unohdetaan mainita, millaisia sanktioita koituu, jos ohjelmaan ei sitoudu. Matkustuskieltoa, sosiaalitukien leikkaamista, hallinnollisia sakkoja ja niin edelleen. Onko meillä olemassa sellaista hoitokapasiteettia, mitä tällainen muutos tulisi vaatimaan? Tällä hetkellä käytössä Kuopiossa esimerkiksi on katkolla 12 hoitopaikkaa, joista 2 on huumausaineiden käyttäjillä. Pakkohoitoa meillä ei ole, eikä se toimi. Päihdeongelmista irti pääseminen vaatii ennen kaikkea vahvaa omaa tahtoa. Se on myös syytä ymmärtää tässä tilanteessa. Usein verrataan myös poliisin resurssien säästymisellä. Poliisi voisi juoksennella niiden isompien rikosten ja konnien perässä. Valvontaa ei tarvitsisi tehdä. Tämäkään ei pidä paikkansa. Vaikka laillistettaisiin, dekriminalisoitaisiin tai depenalisoitaisiin, siitä huolimatta käyttöä ja hallussapitoa pitäisi säännellä ja sitä pitäisi valvoa. Kun välittäminen olisi rikos ja hallussapito ei, tapahtuisi taikatemppu. Yhdessä kädessä aine olisi laitonta ja toiseen käteen siirtyessä se muuttuukin lailliseksi. Miten tätä käytännössä voidaan valvoa? Entäs THC-pitoisuudet? Käytön myötä toleranssit kasvaa, pitää saada vahvempaa aidetta. Onko aivan sama, että millaisilla pitoisuuksilla tässä oikein pelataan? Kuinka se todettaisiin, kun se kuitenkin vaatisi laboratoriokokeita? Tämä lista kyllä jatkuu, mutta mennään eteenpäin. Sisäministeri on linjannut, että kaikista huumeista, ei pelkästään kannabiksesta, pitää saada rangaistavuus pois. Jos käyttörikosta ei ole, se tarkoittaa sitä, että huumausaineiden käyttäjät pääsevät käsiksi laillisesti aseisiin. Eräässä rangaistavuuden poistamisen puolustaja juuri julisti minulle, että näin sen asian pitääkin olla. Haluaisin kyllä kysyä tämän maan sisäistä turvallisuutta vastaavalta ministeriltä, että pitääkö tämä asian olla juuri näin. Käyttörikosten kautta paljastuu huomattava määrä muita rikoksia. Niihin ei päästäisi enää samalla tavalla käsiksi, jos käyttörikos ei olisi enää rikos. Maailmalta saatujen seuranta- ja tutkimustulosten mukaan niissä maissa, joissa kannabis on laillistettu tai dekriminalisoitu, rikollisuus ei ole laskenut. Ainoastaan omaisuusrikollisuudessa on tapahtunut laskua, mutta muu rikollisuus on kasvanut. Laiton välittäminen ei ole kadonnut mihinkään, vaan sekin on lisääntynyt ja huolestuttavinta näissä tuloksissa on se, että järjestäytynyt rikollisuus on selvästi hyötynyt tästä tilanteesta. Kuinka varmoja ollaan, että me haluamme tehdä tässä asiassa tuottoisen kädenojennuksen nimenomaan järjestäytyneelle rikollisuudelle? Taas olisi hyvä kysymys sisäministerille, mutta ei ole paikalla antamassa vastausta. Kannabiksen lääkekäytöstä on ollut paljon puhetta, ja tämä kansalaisaloitekin nojautuu siihen väkevästi. Lääkekäyttö on aivan oma asiansa, ja sen takia se pitäisi rajata näistä keskustelusta pois. Esimerkiksi MS-taudin hoidossa on saatu hyviä tuloksia. Meillä on kipulääkkeitä, jotka on opiattipohjaisia, ja ADHD-lääkkeitä on amfetamiinipohjaisia. Tässä asetelmassa ei pitäisi olla mitään erikoista. Arvoisa puhemies, tässä on vain muutamia käytännön ongelmia, mitä rangaistavuuden poistamisesta koittuu. Muutama käytännön asia askarruttaa minua erityisesti. Mikä meitä estää kehittämästä hoitoa? Ei mikään. Ei sen takia tarvitse rangaistavuutta poistaa, sillä on vahvasti pidettävä mielessä se, että millaisia vaikutuksia tällä olisi lapsia ja nuoria, jos sallivuutta tällä tavalla lisättäisiin ja asenteita muutettaisiin. Kuka täällä haluaa, että huumausaineiden käyttö tehdään lapsille ja nuorille mahdollisimman helpoksi ja vaivattomaksi? Se on historiallisen, suorastaan lapsellisen helppoa jo nyt. Kiitos. Kiitoksia. Totean sen, että eduskunnan puhemiesneuvosto on aikanaan käsitellyt kansalaisaloitteisiin liittyen ministerien paikalla oloa. Ja se päätös puhemiesneuvostossa, jossa on kaikki puolueet edustettuna, on se, että
paikalla on vastuuministeri, joka tässä tapauksessa kansalaisaloitteesta vastaava ministeri, eli oikeusministeri. Sen lisäksi ei ole mitään ohjeita siitä, että muiden ministeriöiden pitäisi olla paikalla. Tämä on yhteisesti päätetty asia puhemiesneuvostossa. Edustaja Eskelinen, olkaa hyvä. No niin, arvoisa puhemies. Täytyy sanoa, että vähän ihan kuuntelin Marko Kilven näkemyksiä asiasta, ja hänellä on sitä arjen kokemusta varmaan näissä asioissa enemmän kuin meillä kenelläkään muulla. Oma näkemykseni perustuu ihan maallikon ja neljän lapsen isään ja enemmänkin tunnetilaan tässä asiassa. Esillä oleva kansalaisaloite käytön rangaistavuuden poistamiseksi herättää tietysti paljonkin ristiriitaisia ajatuksia ja tunteita. Ja tässäkin salissa on selvästi sitten jakolinjoja olemassa asian suhteen. Itse en kyllä missään tapauksessa tämän tyyppistä liberaalista huumepolitiikkaa tue. Minusta tässä ei ole kysymys mistään perusoikeuksista tai ihmisoikeuksista, niin kuin joissain aiemmissa puheenvuoroissa aiemmin on todettu. Tänä aamuna viimeksi poliisiasian neuvottelukunnassa saamme laajan infon nuorisorikollisuudesta ja sen ympärillä liikkuvista ongelmista. Ja suuri huolenaihe poliisijohdolla on tällä hetkellä huumeet ja niiden käytön lisääntyminen ja saatavuus. Se on ihan selvä ykkönen, joka tukee sitten kaikkia tätä rikollisuutta. Ja en halua missään tapauksessa olla tukemassa sitä kehitystä lainsäädännöllä, joka selvästi on nyt suomalaisten keskuudessa huumeissa, niin kuin tällä hetkellä tapahtunut. Yhä useammin käyttöä ei pidetä vaarallisena. Huumeiden saanti on helpottunut ja yhä useampi kokeilee sekä käyttää huumeita, niin kuin tässä aiemminkin on todettu. THL:n tänä vuonna tehdyssä huumeiden ympärille rakennetussa väestökyselyssä tuli esille muutamia trendejä, mitkä tietysti huolestuttaa entistä enemmänkin. Aikuisten ikäryhmien osalta huumeiden terveysvaikutukset nousseet 10 vuodessa 2%:sta 5%. Huolestuttavinta on, että huumeiden terveysvaikutuksiin suhtautuminen on muuttunut myös huomattavasti huonompaan suuntaan. Huumeiden saatavuus on helpottunut ja lisääntynyt. Niitä tarjotaan jopa 30% 15-30-vuotiaille. Arvoisa puhemies, itse haluan lainsäätäjänä olla tukemassa tätä huolestuttavaa kehitystä, joka on käynnissä ja on monen perheen ja nuoren elämän pistänyt täysin hajalle. Minusta tämä aloite on myös hallitusohjelman päihdepolitiikan näkemysten kanssa hyvin ristiriidassa. Kiitoksia. Edustaja Kopra, puheenvuoro. Totean tässä vaiheessa, että ministerillä on kiire seuraavaan paikkaan, että jos on jotakin tähdellistä, niin ilmoittakaa mulle, että voi pitää puheenvuoron, kun ministeri on paikalla, mutta muuten annan hänelle tämän Kopran puheenvuoron jälkeen puheenvuoron. Arvoisa puhemies ja kiitos ministerille, että jaksaa illan pimeänä tunteena täällä olla kuuntelemassa näitä lähetekeskustelun puheenvuoroja. Samaan aikaan, kun suomalaisessa yhteiskunnassa raportoidaan varsinkin nuorten huumeiden ongelmakäyttäjien määrän olevan suurempi kuin koskaan ennen, me nyt täällä sitten keskustelemme tällaisen kansalaisaloitteesta kannabiksen käytön laillistamisesta. Tämä on kyllä sellainen yhtälö, jota itse en ymmärrä enkä hyväksy. Samalla tavalla kuin muidenkin huumausaineiden käytön, myös kannabiksen käytön tulee jatkossakin pysyä rangaistavana, enkä siis kannata kansalaisaloitteessa esitettyä käytön rangaistavuuden poistamista, totean tähän kärkeen. Huumausaineiden saatavuus tätä nykyä on monenlaisten anonyymikanavien ynnä muiden kautta jo liiankin helppoa, eikä niitä tarvitse asettaa tarjottimelle yhtään tämän enempää. Huumeiden käyttö on lisääntynyt hitaasti, mutta varmasti, samoin huumekuolemat sekä monet muut ongelmat, joita käyttöön ja varsinkin käyttäjien elämään kokonaisuudessaan liittyy. Päihteiden käytön taustalla on usein psyykkistä oireilua, masennusta, ahdistusta ja muuta pahoinvointia. Tämän ongelman hoitoon tarvitaan sekä uutta lainsäädäntöä että resursseja ja konkretiaa kentälle. Hoitovalikoima ei ole kehittynyt huumeiden käytön kanssa samassa tahdissa ja huomioitava on myös se, ettei monikaan käyttäjistä hoitoa edes halua kuka mistäkin syystä. Tämä ilmenee siitä, että jo nyt käyttörikoksen yhteydessä tarjotaan mahdollisuutta hoitoon, jopa niin, että rangaistus voidaan jättää määräämättä, jos siihen suostuu.
Jotain lienee pielessä, jos ja kun huumeiden käytössä ei ongelmaa nähdä eikä hoitoon haluta mennä. Selvittämättä on myös se, kuinka paljon lisää resursseja hoitomekanismeihin tarvittaisiin käytön lisääntymisen myötä. Arvoisa puhemies, keskustelu kannabiksen laillistamisesta herättää enemmän lisäkysymyksiä ja huolta kuin antaa vastauksia mihinkään parempaan. On muistettava, että huumausaineiden käyttörikosten myötä päästään usein myös suurempien rikosvyyhtien jäljille, eikä tätäkään viranomaisten työtä helpottavaa mahdollisuutta saa pois ottaa. Se olisi jo yleisen oikeustajun vastaistakin. Lopuksi haluaisin vielä todeta sen, että on meidän aikuisten, ihmisten ja lainsäätäjien vastuulla, millaista esimerkkiä erityisesti nuorille näytämme. Meidän vastuullamme on rakentaa tätä yhteiskuntaa vastuullisesti lapsille ja nuorille. Siihen kuuluvat myös rajanvedot oikean ja väärän välillä, rajanvedot terveen ja epäterveellisen elämän välillä. Huumeiden käyttöä ei tule edistää. Kiitoksia. Nyt totean, että on sen verran monta puheenvuoroa, että ministeriö vastausvuoro ja sen jälkeen olette vapaa menemään seuraavaan työtehtävään. Arvoisa puhemies, värderade talman, kiitos edustajille hyvistä puheenvuoroista. Tärkeä keskustelu, vaikea keskustelu, mutta katson, että on erittäin tärkeää, että me yhteiskunnassa pystymme keskustelemaan myös avoimesti vaikeista asioista. Tässä tuli esille muun muassa se, että muut ministerit olisivat olleet jotain mieltä. Ehkä se on niin, että jokainen puolueen puheenjohtaja vastaa kyllä niin kuin omista kannoistaan ja hallitus toimii hallituksena. Ja niin kuin tässä aikaisemmin sanoin, niin hallituksen sisällä ei olla käyty mitään keskustelua siitä, että kannabiksen käytön rangaistavuus poistettaisiin, eikä meillä hallitusohjelmassa ole sellaista kirjausta ja en ole sellaista lainsäädäntöä laittamassa alulle oikeusministeriössä. Nythän tämä on kansalaisaloite. Eduskunta päättää, miten sen osalta sitten toimitaan ja lakivaliokunta on se valiokunta, joka tämän varmasti tulee käsittelemään huolellisesti. Ja oikeusministeriö sekä sosiaali- ja terveysministeriö tulevat antamaan osaltaan lausuntonsa siihen. Henkilökohtaisesti olen, niin kuin moni muukin edustaja tässä salissa, erittäin huolissani siitä tilanteesta, missä me olemme Suomessa. Myös erittäin pienillä paikkakunnilla on huumeita saatavilla tänä päivänä ja se kehitys on kyllä huolestuttava. Ja me tiedämme myös sen, että me tarvitaan monenlaisia toimenpiteitä, me tarvitaan poikkihallinnollista yhteistyötä ja se työ on tehtävä kunnissa, se on tehtävä monella eri tasolla. Ja niin kuin tässä monessa puheenvuorossa tuli esille, kaiken tämän takana on sitten kansainvälinen rikollisuus, järjestäytynyt rikollisuus myös, joka aiheuttaa meille monessa maassa sekä oikeus- että sisäministereille kyllä pään vaivaa. Sen takia tässä tarvitaan hyvin paljon poikkihallinnollista ja rajat ylittävää yhteistyötä. Haluan myös nostaa esille tässä yhteydessä, että oikeusministeriö on käynnistänyt osana hallitusohjelmaa rikoksen ehkäisyhankkeen, jossa pitkittyneet rikos- ja päihdekierteet pyritään ehkäisemään kokonaisvaltaiseen ja moniammatilliseen tukeen perustuvalla uudella toimintamallilla. Ja näiden toimintamallien pilotointi käynnistyy Oulussa, Rovaniemellä, Vantaalla ja Turussa. Ja se on tärkeää, että tällaista työtä tehdään ja toivon itse, että näistä pilotoinneista saadaan sitten myös valtakunnallisia malleja, joita voidaan käyttää ympäri Suomea. Meidän täytyy siis toimia monella tasolla ja tarvitaan lisää poliiseja. Hallitushan on myös päättänyt siitä, että nyt tällä hallituskaudella tullaan lisäämään poliisien määrä. Tarvitaan etsivää nuorisotyötä ja ylipäänsä aktiivista työtä nuorten kanssa ja heidän hyväkseen kunnissamme ja myös tähän hallitus on panostanut. Sitten luulen, että me tarvitaan myös uusia otteita, uusia tapoja tehdä nuorison parissa työtä ja meidän on otettava myös ne heikot signaalit vakavasti.
pidän myös huolta siitä, että me pystyisimme auttamaan vanhempia. Tiedän, että kun huumeet iskee, niin ei se kysy sen perään, että mikä on sosioekonominen tausta. Se iskee kaikkiin perheisiin. Ja kaikki vanhemmat tarvitsevat apua, ne niin tarvitsevat myös ne nuoret ja lapset, jotka joutuvat tälle tielle. Mutta näillä sanoilla, arvoisa puhemies, niin on hyvä varmasti, että eduskunta jatkaa tätä keskustelua. Tämä on kaiken kaikkiaan vaikea asia, mutta sen takiahan kansalaiset ovat meidät tänne valinneet, että me myös ratkaistaan vaikeita asioita. Meidän pitää kantaa vastuuta, ja tällaisissa asioissa se vastuu on erityisen painava. Kiitoksia ministerille paikallaolosta, ja jatketaan keskustelua. Edustaja Essayah. Arvoisa puhemies, todellakin kiitokset ministerille, ja ymmärrämme täällä salissa varsin hyvin näitä aikataulupaineita, emmekä pistä tästä pahaksemme. Ministeri toi puheenvuorossaan vielä erittäin arvokkaasti esille sen, että huumeongelman taklaaminen se vaatii hyvin monipuolista keinovalikoimaa ja hyvin monenlaisia erilaisia toimenpiteitä. Ja kiitos myöskin siitä, että nostitte esille nämä pienet kunnat, että meidän ei pidä kuvitella, että niin kuin joskus 70-luvulla että huumeet olivat lähinnä Helsingin ja muutaman muun suuren kasvukeskuksen ongelma. Tänä päivänä ne ovat valitettavasti rantautuneet ihan pieniin maalaiskuntiin. Ja kyllä mä luulen, että paljon on tällä kulttuurilla, eli sellaisella kulttuurilla, jossa puhutaan viihdekäytöstä, jossa jollakin tavalla annetaan ymmärtää, että huumeet eivät ole enää vakava asia, niin tällä on oma vaikutuksensa siihen, että huumeet ovat levinneet niinkin laajalti. Kristillisdemokraatit ei hyväksy tätä kansalaisaloitteen tavoitetta poistaa kannabiksen käytön rangaistavuus. Ja kyllä itsellä on muistissa se, kun 2000-luvun alussa tulin tähän taloon kansanedustajana, ja silloin täällä kävi melkeinpä vuosittain sellainen delegaatio, jossa oli näiden huumeiden käyttäjien äitiä, jotka kertoivat niitä traagisia tarinoita, mitä silloin tosiaankin 70-luvulla, kun heidän lapsensa olivat sotkeutuneet huumeisiin, että mitä näissä elämänkohtaloissa ja tilanteissa oli tapahtunut ja millaisia kärsimyksiä perheille ja lähipiirille huumeiden käytöstä oli tullut. Ja kyllä näissä hyvin monissa tarinoissa oli se tausta, että tämä porttiteoria oli todellakin toteutunut, eli ensin oltiin aloitettu kannabiksella tai vastaavalla, ja sen jälkeen sitten hyvin nopeasti oltiin sitten suonen sisäisten huumeiden käyttäjiä, joten ei ole olemassa vaarattomia huumeita. Ei ole olemassa vaarattomia huumeita, ja tuossa Facebookiin sain tänään viestin siitä, siellä oli joku isä, joka totesi, että tänään olette keskustelemassa kannabiksesta, että hänen tyttärensä, oliko se ensimmäisellä vai toisella käyttökerralla, vajosi psykoosiin, ja sitä rataa sitten elämä on mennyt sekaisin, että kyllä meidän pitää ymmärtää, että huumeiden kanssa olemme aina hyvin vakavien asioiden äärellä. Täällä oli hyvin edustaja Kilpi, joka kuvasi näitä monia väitteitä, joilla rangaistavuus halutaan poistaa, ja hän yksi toisensa jälkeen ne ampui alas, enkä käy niitä sillä tavalla kertaamaan, mutta minusta oli tärkeää, että hän muistutti siitä, että käden ojennus järjestäytyneelle rikollisuudelle tapahtuu sitä kautta, jos ajattelemme niin, että tämä rangaistavuuden poistaminen jollakin tavalla tätä tilannetta auttaisi. Se auttaisi nimenomaan järjestäytynyttä rikollisuutta. Ja edustaja Eestilä nosti tämän median vastuun. On käsittämätöntä, että meillä iltapäivälehdissä tehdään sankaritarinoita näistä huumeita välittävistä ja itse huumeita käyttävistä henkilöistä. He ovat rikollisia ihmisiä, joilla on monien ihmisten henki käsissänsä. Ja siinä mielessä niin kuin median vastuu on tässä asiassa myös suuri. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Eestilä, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, edustaja Eskelinen toi täällä hyvin esille poliisiasian neuvottelukunnan viesti, että poliisi pitää tämän hetken suurimpana ongelmaa juuri huumeisiin liittyvää järjestäytynyttä rikollisuutta ja kaikkia niitä lievi-ilmiöitä, mitä tämä huumausaineiden käytön ympärille rakentuu. Ja edustaja Essayah meni tänne käytännön arkeen, mitä siitä voi seurata jo ensimmäisen tai toisen käyttökerran jälkeen. Ja itsekin tunnen näitä tapauksia, mutta ehkä näitä nyt ei tässä puheenvuorossa kannata käsitellä.
Miksi tämä on tärkeää myös kansallisen turvallisuuden ja sisäisen turvallisuuden kannalta? Miksi itsekin kaipasin, ja ymmärrän toki hallintomenettelyt, mutta kaipasin sisäministeriä paikalle keskustelemaan, kun eduskunta on nimenomaan keskustelua varten, koska tännehän tämän kansalaisaloitteen problematiikka hyvin pitkälle kaatuu, eli sisäministeri hallinnonalalle. Ja muistan 2012 taisi olla, kun meillä oli sisäministerinä tässä vieressä istuva Päivi Räsänen, jos mä oikein muistin, ja mulla on jonkunmoinen muisti jostakin asiasta, muistin jo kaikkia en, mutta hän piti pöntöstä puheen, että kun tämä Pora kolmonen toteutetaan, niin silloin poliisille tulee enemmän harkintavaltaa, mihin se kulloinkin kohdentaa resurssit ja minkä se katsoo olevan sen prioriteetin. Ja tällä tavalla, että mun mielestä ministerinä puhuitte, ja tämä on juuri näin, että tällä hetkellä, kun tämä ongelma on suurin poliisinkin mielestä, niin tietenkin tämä on resurssien kohdentamiskysymys. Ja sitten olen samaa mieltä edustaja Kilven kanssa, että ilman muuta näitä poliisin resursseja pitää vielä merkittävämmin lisätä, mitä nyt koko eduskunta on pyrkinyt, eli siihen 8 000. Ei se taida kyllä riittää, kun me katsomme tätä rikollisuuden kehitystä. Mutta arvoisa puhemies, itse olen maallikko ja en kyllä kovin paljon poliisin työstä ymmärrä, vaikka tekemisissä joskus olen ollutkin poliisiauton takapenkillä jostakin rötöksistä, mutta sen omana käsityksenä sanon, että poliisille pitää olla työkalut toimia huumausainerikollisuuden kanssa. Poliisilla pitää olla mahdollisuus, jos olen oikein käsittynyt, ainakin jossain määrin valeostoihin ja sitä kautta pureutua tähän ongelmaan. Ja sitä en tiedä, miten syyttäjä ja oikeuslaitos käsittelee, mutta jollakin tavalla myös nämä näyttökysymykset liittyvät tähän kriminaalipolitiikkaan ja siihen, että miten huumausainerikoksista ja millä mekanismilla ja minkä yksityiskohdan kautta heitä saadaan tuomittua, koska kyllä kuitenkin se pelko huumausainerikollisilla pitää olla, että rangaistukset kovenevat ja helpommin joutuu sitten vastaamaan niistä teoista, jotka ovat täysin vastuuttomia, koska valitettavasti tämä huumausainemyönteinen ilmapiiri, mikä nyt on vallalla, niin suistaa erittäin nuoria, jopa 12-13-vuotiaita lapsia niin kuin käsittämättömälle tielle. Ja mun mielestä tämä on kyllä raukkamaista toimintaa ja totta kai se kannattaa. Ja niin kuin jo edellisen kerran totesin, niin näitä lapsia käytetään myös kuririna hyväksi. Että kyllä on semmoinen osa-alue yhteiskunnassa, johon poliisi ja yhteiskunnan pitää puuttua ja nimenomaan eduskunnan. Kiitoksia. Edustaja Kilpi, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies. Kansalaisaloite kannabiksen rangaistavuuden poistamiseksi on kyllä syytä ottaa vakavasti. Huumeet on huolestuttava osa tätä jokapäiväistä elämäämme ja ongelmineen päivineen. Ja tämä osa se jatkaa vaan koko ajan kasvua. Ja meidän on jatkuvasti tehtävää enemmän töitä tämän asian kanssa. Asia on niin merkittävä, että olisi ollut kyllä suotavaa, että täällä tähän keskusteluun olisi ottanut osaa enemmän kansanedustajia. On täällä kuitenkin väläytelty myös sellaista vaihtoehtoa, että Oy Suomi AB kasvattaisi ja välittäisi kannabista. Erikoisia näkemyksiä. Onhan se toki sitten jonkinlainen kannanotto, jos ei ota osaa keskusteluun. Mutta kuten tuossa jo aikaisemmissa puheenvuorossa otettiin esille lapset ja nuoret, niin kyllähän se on hyvin pysäyttävää, että meillä tämmöiset 10-vuotiaiden pilviringit ei ole enää millään tavalla erikoinen ja harvinainen asia. Ennen aikaan ne sentään ymmärsivät lähteä karkuun, kun aikuinen tuli siihen paikalle, mutta kyllä ei tapahdu enää sitä, joka kertoo omalla tavallaan sitä suhtautumista, mitä niin kuin lasten ja nuorten keskuudessa on tapahtunut. Eli puhutaan hyvin vakavasta asiasta, joka meidän on otettava vakavasti. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Honkasalo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies. Jo lähetekeskustelun ensimmäisellä kierroksella tuli todennetuksi se, että päihde- ja huumausainepoliittinen keskustelu on hyvin usein aihe, johon liittyy valtavasti erilaisia harhakäsityksiä.
Tuntuu hyvin surulliselta se, että erityisesti tämä aihe on sellainen, ettei faktoilla ole oikeastaan välillä mitään väliä. Tärkeintä on se, että pääsee levittämään asenteellisia näkemyksiään. Päihde- ja huumausainepolitiikalla ja siitä käytävällä keskustelulla on merkittävät seuraukset monen ihmisen elämään ja tulevaisuuteen, ja siksi keskustelua on äärimmäisen tärkeää käydä tutkimuspohjaisten faktojen, ei omien pelkojen ja ennakkoluulojen pohjalta. Pahimmillaan leimaaminen johtaa siihen, että huumeiden käyttäjät eivät uskalla hakea apua ja terveydenhoitoa. Se ei ole eduksi kenellekään. Kannabis ei ole ongelmaton päihde. Tästä huolimatta päihdepolitiikkaa ei kannata tehdä mustavalkoisesti, vaan uusimpaan tutkimus- ja asiantuntijatietoon nojaten ja ihmisoikeudet huomioiden. Nykymuotoisen sanktioperusteisen ja syrjäyttävän päihdepolitiikan jatkaminen on silmien sulkemista ongelmilta eikä auta päihderiippuvaista. Päihderiippuvuus on monesti sairaus, ja mitä muitakaan sairauksia lääkitään sakottamalla ja rankaisemisella. Pitää myös muistaa, etteivät kaikki kannabiksen käyttäjät ole ongelmakäyttäjiä, jolloin ongelmia saatetaan jopa luoda rangaistuksilla ja kontrollilla. Arvoisa puhemies, käyn läpi seuraavassa joitakin keskustelussa esitettyjä pinttyneitä virheellisiä väittämiä. Väite 1. Jos kannattaa haittoja vähentävää päihdepolitiikkaa ja päihteiden käytön rangaistavuuden poistoa, on huume myönteinen. Vastaus: väärin. Rangaistavuuden poiston kannattaminen ei liity huumemyönteisyyteen. Kyse on siitä, että haittoja vähentävä päihdepolitiikka on monella tapaa rangaistuksia inhimillisempi ja tehokkaampi tapa hoitaa päihdeongelmia. Tarkoitus on vähentää päihteiden käytöstä aiheutuvaa stigmaa sekä sosiaalisia ja terveydellisiä haittoja asianomaiselle itselleen, hänen ympäristölleen ja yhteiskunnalle. Haittoja vähentävä terveysneuvonta on yhteiskunnallisesti kustannustehokasta. Väite 2. Jos kannattaa haittoja vähentävää päihdepolitiikkaa ja päihteiden käytön rangaistavuuden poistoa, ei piittaa lapsista ja nuorista. Vastaus: väärin. Nykyinen sanktiopolitiikka on erityisen haitallista nuorille, joiden mahdollisesti satunnaisetkin käyttökokeilut voivat johtaa oikeudellisiin seuraamuksiin ja rekisterimerkintöihin, jotka leimaavat ja altistavat syrjäytymiselle. Haittoja vähentävä toiminta tarjoaa apua ja hoivaa rangaistuksen sijaan ja varmistaa, ettei nuori putoa mielenterveys- ja muiden tukipalveluiden ulkopuolelle. On myös erityisen tärkeää varmistaa, että nuoret saavat oikeaa tietoa kannabiksen käytön riskeistä sekä hoito- ja tukimahdollisuuksista. Väite 3. Kannabis toimii porttina kovien huumeiden ongelmakäyttöön. Vastaus: väärin. Yleisimmät päihteet ovat tupakka ja alkoholi. Porttiteoriaa ei ole myöskään pystytty osoittamaan tutkimusten pohjalta päteväksi. Väite 4. Kannabiksen käytön rangaistavuuden poisto johtaa vaarallisen huumebisneksen kasvuun. Vastaus: väärin. Tämä kansalaisaloite ei esitä kannabiksen myymisen dekriminalisaatiota, joten siltä osin tilanne pysyisi ennallaan. Väite 5. Kannabiksen käytön rangaistavuuden poisto lisää kannabiksen käyttöä ja siitä aiheutuvia haittoja. Vastaus: ei tutkimusnäyttöä. Muun muassa Portugali dekriminalisoi kaikkien huumeiden käytön ja pienten määrien hallussapidon vuonna 2001. Dekriminalisaatio ei lisännyt käyttöä ja se vähensi haittoja. THL:n mukaan dekriminalisointi tuottaa parempia tuloksia huumeiden käyttöön puuttumisessa. Tutkimusten mukaan huumeiden käyttäjien on rangaistavuuden poiston myötä helpompi hakea apua ja hoitoa. Dekriminalisointi mahdollistaa huumeiden käyttäjien tehokkaamman integroitumisen yhteiskuntaan ja parantaa heidän opiskelu- ja työllistymismahdollisuuksiaan. Lisäksi huumerikollisuuden poliisia, oikeusistuimia ja vankiloita kuormittava vaikutus ja kustannukset vähenevät. Väite 6. Päihteiden käyttäjien rankaisemiseen perustuva lainsäädäntö on hyvä tapa ehkäistä päihteiden aiheuttamia ongelmia. Vastaus: väärin.
Rangaistuksiin perustuva kieltopolitiikka ei ole toiminut huumeiden kitkemisessä meillä eikä globaalisti. Tästä syystä päihdepolitiikkaa pannaan uusiksi maailmalla ja myös YK:ta lähellä oleva kansainvälinen huumausaineiden valvontalautakunta INCB on esittänyt, että resursseja vievän huumesodan sijaan etusijalle pitäisi asettaa ihmisten terveys ja hyvinvointi. Arvoisa puhemies, edellä listasin vain joitakin pinttyneitä virhekäsityksiä. Ajattelen niin, että politiikassa sanat ovat tekoja ja siksi sillä on merkitystä, millä tavoin huumausainepolitiikasta puhumme. Jos käytämme kieltä, joka leimaa ja halveksii käyttäjiä, lietsoo pelkoa ja uhkakuvia, marginalisoi se entisestään päihdeongelmaisia ja heidän on yhä vaikeampaa saada apua ja turvautua viranomaisiin pelon takia. Jo nyt tiedämme, että päihteiden käyttäjiä on ikään kuin normatiivinen lupa pitää toisen luokan kansalaisina. Ikään kuin heillä ei olisi ihmisarvoa ollenkaan. Näin ei saa olla. Mitään ihmisryhmää ei saisi kohdella näin. Arvoisa puhemies, minulle tärkeintä huumausainepolitiikan käsittelyssä on sen pohtiminen, minkälainen politiikka edistäisi parhaiten ihmisoikeuksia. Myös huumeiden käyttäjillä on oikeus ihmisarvoiseen elämään. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Savio, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, mielestäni kaikkiin huumausaineiden käytöstä sekä yhteiskunnalle että yksilöille aiheutuviin seuraamuksiin on suhtauduttava äärimmäisen vakavasti. Tuoreiden tilastojen mukaan huumekuolemien määrä on kasvanut nopeasti. THL:n mukaan viime vuonna yliannostukseen kuoli lähes 200 ihmistä ja määrä on vuosikymmenessä liki kaksinkertaistunut. Peräti puolet kuolleista on ollut alle 30-vuotiaita. Myös huumausaineiden vaikutuksen alaisena tiellä liikkuvien osuus on ollut nousussa. Tämän vuoden ensimmäisen neljänneksen aikana muiden päihteiden osuus ohitti ensimmäisen kerran perinteisten rattijuopumusrikosten määrän. Väkivaltarikoksiin puolestaan liittyy usein alkoholia, huumeita tai niiden sekakäyttöä. Ja poliisin tilastojen perusteella tämä voi olla ensimmäinen vuosi, jonka kuluessa rikoksia tehdään enemmän huumeiden kuin alkoholin vaikutuksen alaisena. Arvoisa puhemies, vaikka internet on tehnyt huumeiden hankkimisesta aiempaa helpompaa, muodostaa netissä tapahtuva huumausainekauppa vain yhden kaupantekokanavan. Huumeiden katukauppa on muuttunut entistä avoimemmaksi ja aiheuttaa myös paljon järjestyshäiriöitä. Useiden kenttäpoliisien tekemän arvion mukaan nuorten voi olla helpompi saada haltuunsa huumeita kuin alkoholia. Suurin osa huumeiden käyttörikoksista jää piilorikollisuudeksi, sillä resursseja katukaupan valvontaan ja muiden huumausainerikosten paljastamiseen ei ole läheskään riittävästi. Arvoisa puhemies, meidän päättäjien on puututtava huumeongelmaan. Hallituksen tulee turvata poliisin ja muiden viranomaisten taloudelliset resurssit ja parantaa niiden toimintaedellytyksiä huumausainerikollisuuden kuriin saamiseksi ja huumeiden katukaupan ennaltaehkäisemiseksi. Jos tässä onnistutaan, se vaikuttaa myös myönteisesti yleisten alueiden turvallisuuteen ja kansalaisten kokemaan yleiseen turvallisuuden tunteeseen. Arvoisa puhemies, tässä yhteydessä kummaksun myös hallituspuolueiden riveistä tullutta ehdotusta esimerkiksi myyntiin tarkoitetun kannabiksen viljelyn aloittamisesta suomalaisilla maatiloilla. Maaseutua ja sen elinkeinoja on kehitettävä, mutta mielestäni se tulee mieluummin tehdä vaikkapa puhtaaseen ruoantuotantoon panostamalla. Arvoisa puhemies, kuten alussa totesin, niin pidän hyvin tärkeänä, että eduskunta suhtautuu jatkossakin erittäin tiukasti huumeiden käyttöön, hallussapitoon ja myyntiin kaikissa tilanteissa, joissa kyse on jostain muusta kuin lääketieteellisiin perustein tapahtuvasta
käytöstä. Edellä mainituin syin en kannata kansalaisaloitetta kannabiksen käytön rangaistavuuden poistamisesta. Kiitoksia. Nyt totean, että tässä on muutama minuutti aikaa ennalta määrättyyn ajankohtaan, ja edustaja Räsänen puheenvuoro mahtuu tähän tarpeeksi lyhyenä. Ja sen jälkeen joudutaan keskeyttämään tämä, jos tulee puheenvuoroja. Edustaja Räsänen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kun edustaja Honkasalo tuli paikalle, niin nostan esiin hänen puheestaan edellisellä kerralla leiman, jolla hän leimasi tämän kansalaisaloitteen vastustajat, eli käytti tällaista käsitettä kuin narkofobia, että kannabiksen käytön dekriminalisaation vastustajat olisivat narkofoobikkoja. Ja haluan nyt todeta, että en itse ainakaan suostu ottamaan tällaista sairausleimaa, fobian sairausleimaa kohdalleni, en tässä enkä muissakaan asioissa. Vielä totean, herra puhemies, että kannabikseen usein yhdistetään ajatus siitä, että se olisi jollakin lailla vaaraton tai viaton huume. Täytyy kuitenkin muistaa se, että kannabis saattaa aiheuttaa riippuvuutta ja että se myös altistaa mielenterveysongelmille tutkitusti esimerkiksi psykooseille. Nyt vastauspuheenvuoro edustaja Orvesa. Arvoisa puhemies, kaivoin esille sen viikko sitten pitämäni puheenvuoron ja en suinkaan sanonut niin, että vastustajat olisivat narkofoobikkoja, vaan sanoin, että huumausainepoliittista keskustelua saattaa silloin tällöin leimata tämmöinen narkofobia, ja selitin sitten puheessani, että mitä sillä tarkoitetaan. On minusta tärkeää, että pysytään myös faktoissa tässä suhteessa, kun viitataan edustajakollegoiden puheenvuoroihin. Kiitos. No niin, näin. Ja keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään lakivaliokuntaan.